Nyt kun mä lähden basesta, niin se tulee. Mä lyön vaikka vetoa, vittu. Mä voin jotenkin niin aavistaa sen, että se tulee sieltä just nyt. Ei, se on kriippaamassa vaan. Ei, sieltä se tulee! Sieltä se tulee, kun meitsi on kriippaamassa. Niinpä tietenkin. Kannattaa Ei katsoa sit mä istun 5 viikkoa. Ole sinä hiljaa siellä, saatana! Vittu, ei niitä kannata upittaa, kun ei ne auta mitään. Tää oli tässä. Mä en pääse niistä sen torneista läpi, vittu. No niin, mulla ei oo kerääjiä. Good luck, have fun, vittu. Toivottavasti te saatte mahdollisimman paljon voittaa, mä en nimittäin saisi yhtä. Vittu, tää on niin vittun tyhmää! Tää on niin vittun persees, tuollaista paskaa ei koko peli pitäis laittaa. Mut kun keksijät on olevina ollut viisaita ja älykkäitä, että keksinyt jotain uutta ja hienoa, niin se on niin vittu spede-systeemi, että tähän vittu häviää. Sille ei vaan voi tehdä mitään. Tai sit sä saat maksaa itse kipeeksi tehdä 10 tonnia. Sit sä huomaat, kun se onkin tehnyt jotain järkevää. Oi vittu, sulle ei olekaan mitään mut kuin ne 10 tonnia. Ja sitten tulee, kun mä lähden pois! Saatana mäpäkker! Mä en pysty oleen nauramassa, ei vaan. Haistakaa paska, vittu! Vittu, tästä pitäis oikeesti poistaa noi Zeppelinit, ne on niinku niin mulkkui. Kohta se tulee 50 Gryffon ja mulla on 3... Äijä märiset oikein. No jos mä laitan ne tohon, okei, sit se tulee vaan täältä. Eli tääkin pitää olla tornit, ettei se pääs sieltä. Sit täskin pitää olla tornit, ettei se pääs. No kun ne ei yllä, mä oon tehnyt ennenkin. Mulla on ennen ollut ihan sama paska, vittu. Mä en uskalla lähteä basesta mihinkään, kun mä tiedän, että se tulee kuitenkin. Tässä liikaa. Puuta mä enää tarvikka, sitä nyt on, mut rahaa ei oo hevon vittu. Hei, pärjääks vittu 4 rifleä niin 10 Gryffonille? Oh. Ei todellakaan. 4 riittää. Täytyy toivoa. Toi on sentään niin nyyppää, että sillä on ehkä paska mikro, kun se statit sukkaa ihan hyvä. Mut kyllä se vittu muotoon Zeppelinillä vielä. Sit vittu kun mä menen tuolla Zeppelinillä, niin yllätys, siellä on vittu just 10 tornia valmiina oikein odottaa, että meitsi menee sinne ja mut kuolee kaikki vittu. Se on aina niin legendaarista, että meitsi jotain vääntää vittu. Aina oletetaan, että joku tulee kostamaan, niin... No niin, voittotaan. No joku voi olettaa, siis olen mua vastaan edes pelannut vittu. No kelle mä vittu pottuilen saatana? Sille seuraavalle pelaajalle vittu, mitä se sitä enää? No ehkä sitä sit vituttaa samalla tavalla kun mua vitutti hävitä jollekin paskalle sen takia, että pelissä on joku vitu Zeppelin. Kaikissa hyvissä kentissä ei voi saada Zeppelin. Kyllä ei vaan. No joo, mutta koska on tullut päässiä. Edes hyvä lähes. Kyllä ne käyttää No sitä, mikä susta, jos ei lame vai? Haluaisin nähdä, kun sä vittu selviit tällaisesta tilanteesta vittu. No kun rupeet väittää, että tässä vittu se ei ole lame, eikä vittu meitä ei vaan tiedä mikä se vastaus tällä hetkellä on. Vittu sillä mitä väliä, se ei hyödytä hevon vittuuta. 1 puutti. Miten vittu mun kuvakin meni ihan pimeeksi? Ne ovat vetoit. Mulkku tulee ihan just. Lev 4 örkki vastassa. Se. Mehän nousta ovennu tästä. Editkö vedä sitä perseeseen oikein kunnon munkin puolesta? No en tiedä ketä siellä veteletkään vittu. Siis vittu. Tuolla statit 17/11. Mä pärjään paremmin siellä ison levelillä. Siellä mä piiskaan. Sit kun mä tuun tälle pikkulevelille, niin mä otan piiskaa keneltä tahansa vittu. Vittu tää Iiren kanssa. Jotain. Niin vittu se vetää jotain reikkereitä. Ja nyt mistä talviin? Ottaa. Tää on niinku GG vittu. Vittu se olikin päässyt jotain reikkereitä. Sillä on vittu täällä riflee. Good luck vittu. Toivottavasti pärjää. Vittu tämän maton kanssa. Tai vannabi maton vittu. Nytkö se on Herra monta kiitos.
Ai Mä tää juoksen ollutkaan vuotelle Painan, et nää juoksee uudestaan. Niin hiirimatto vittu vetää just sillä hetkellä mun ukot takaspäin, kun mä painan. Ei saatana vittu! No mitä? Mä en oo ikinä saanut näin paljon piiskaa vittu. Varsinkaan tällaisit kunnon nyypilt vittu. Vittu mä uskalla kästää näis vateris, se on varmaan Control Magicki. Häksit. Meitsi ampuu vittu 10 kertaa yhtä reikkeriä, niin se kuolee. Joo, kyllä mä tiedän. Siis oi paskaa! No kuolkaa kaikki! Tappaa kaikki vittu niinku ystää saatana! En mä ois mitään mahtanutkaan! Ei vittu! Ei saatana! Ei vittu! Onko sekin siellä Konani? Ai saatana vittu! Kun ei pärjää edes paskalle enää! Rane tuesta! Jos en mä sille pärjää, niin en sit kellekään vittu! Saatana! Pikku vinkki ei millään suola mielellä, mutta joku Vixblue tai kurkupaskeli vois tehdä aika terään. Ois vähän vittu. Vittu mä en tajua miten vittu sä voi hävitä näin. Ei vittu. Vittu miksei tässä oo mitään mitä mäiski oikein kunnolla turpaa saada. Se on vähän liian paha vastustaja. Saatana Tules vennun takaseinään. Onneksi täällä alkoi haittaa tää vittu. Mut silti hirveen raipa. Ei oo mitään väliä, pari peliä hävii! No joo, kun Rane pelaa talaka, niin sehän selittääkin kaiken. Vittu lentää saatana. Lainoja. Vittu tulee vielä human mirrori. Veitsi rystyset hajos vittu. Ei vittu! Ai saatana! Ai vittu! Tuu niin vitusti! Kamppi. Selkä hajoo vittu. Mulla ei selkä kestää näitä pelaamista. Veitsi 60 vanha raihnainen paska tää pelaa vittu eikä pärjää. Vittu Farmikin meni ihan vituille. Ei oo Farmia sitä tehdä vittu. Veitsi sanoo, että like good luck, have fun, niin mä häviin tän. Anna. Ala näyttää. Leks näyttää papan. Ei vittu, jos mä tolle häviin. Mitäkään toi tos? No meitsi on kyllä Päälinjasto. Meitsi vetää massatornilla. Ei painakaan Zeppelin ihan herratu. Vittu et sattuu. Meitsi ei saa ääntää kunnolla enää tulee ja sydänsärrytkin on jo paikalla. Meitsi pitää mennä kohta ottaa ibumaksia. Mikä sä siellä? Mä näin paskaa pelaajia voi Heti olla. ite pari kertaa toiselle huonommille kun Rane, niin vittu kyllä itket sen jälkeen. Enpä oikein. No ainakin. En ainakaan Älä. tota rataa. Meitsi vittu ampuis nyt jos mä näkisin. No vittu nyt tekee arsu kun mä vedän toverussi. Ei vittu tää päivä on niin täydellinen paskaa.